27.4. maanantai päivä, niin katsellaan tätä hautaa, että onko tää kuinka roudassa, mummo ja papa hauta. Käännä alaspäin kameraa. Joo. Kyllä tähän lapio uppoaa. Vähän tuota möyhennetään tätä maata tässä. Meillä ei ole nyt kukkia, kun Muuramessa ei ollut orvokkeja. Kyllä tästä hyvää tulee, kun saadaan kukkia ja ilmat lämpenee, niin kyllä tästä hyvää tulee. Joo. No kanervat kyllä voisi vaikka ottaa pois. Ne ei tarvii enää olla siellä. No niin, sillä lailla. No niin.